Ootko miettinyt sanaa esimies? Mitä se tarkoittaa? Edellä oleva mieshenkilö, mutta mistä suunnasta katsoen? Asiakkaan näkökulmasta hän on usein takatyyppi. Ja entä naiset? Itse asiassa esimies on loukkaava termi. Ei, nyt kannattaa vaihtaa sanaa. Moni käyttää sanaa valmentaja tai koutsi. Sanat ovat ajattelun peilikuvia. Jos yrität muuttaa 100 vuotta vanhan esimieskäsitteen sisältöä, saanko sanoa, että pikkasen on ylämäkeä, kauhia työ ja tosi kallista. Toinen sana, päällikkö, on lokero ja lokerikko. Lokerikossa on monta lokeroa. Päällikkö on monen päällä. Päällikkö stumppaa alaisia ja alamaisia. Voi voi. Näistä termeistä on nyt päästävä eroon. Itseohjautuvuuskin on vähän itsekästä ja antaa sooloilumielikuvan. Kysymys on kuitenkin yhdessä ohjautuvuudesta, merkityksellisestä yhteistyöstä. Sanat peilaavat ajattelua. Siksi kannattaa vaihtaa sanoja, jos ja kun sisältö muuttuu suuresti. Se on helppo ja tehokas tapa alkaa muuttaa kulttuuria. Kokeile.